uuden vuoden yönä. Kuuntelen hiljaista suhinaa, ihmissydämien sykähtelyä maailman kaikilta ääriltä. Näen ajan virran vierivän rikoksista ja tuskasta mustana ja punaisena yli maailman. Näen epätoivoiset kärsijät sen rannalla katsellen sen kulkua. Näen toivon väkevän kukan, yhä uudelleen puhkeavan, yhä uudelleen kuihtuvan. Tänä yönä se puhkeaa taas. Ajan virta, mitä tuot meille? Keinuuko laineillasi musta pursi, elämän tuhoaja, rosvolaiva, vai elämän valoisa venhe, rohkeain, lämpimäin sydänten ohjaama, taakkojen kirvoittaja, hädästä vapahtava. Katri Vala.